Et se on se mun totuus ja sen mä kerron ihan rehellisesti, että jos se on sun valinta, uskotko vai etkö, et en voi muuta sanoa. 결국 핀란드 총리는 머리 받고 한국어로 사과했습니다. 얼마 전 핀란드의 한 여성의 SNS 게시물이 화근이 되어 들불처럼 번진 논란은 결국 보기 드문 한중일 연대의 압박에 못 이겨 총리가 사과하기에 이른 겁니다. 사라 자프체는 중국인과 밥 먹는 중이라는 글을 올리며 자신의 눈두덩이를 잡아 끌어 일명 눈찍기 제스처를 취한 사진을 올렸습니다. 이는 서구권에서 명백하게 아시아인을 비하하며 차별할 때 쓰는 제스처로 이를 한중일 국가에서 행한다면 한국에선 버선칼로, 중국에선 중식도로, 일본에선 사시미로 도륙이 날 행동인데요. 이런 행동을 심지어 미스 핀란드 우승자가 했다는 게 충격이었습니다. 지덕체를 겸해해야 할 미스 핀란드가 골통을 부수면 똥물만 질질 흘러나올 사람이었습니다. 그녀가 카메라 앞에서 한 모든 행동은 가식이었죠. 결국 미스 핀란드 왕관을 박탈당했고 그녀의 노력은 순식간에 물거품이 되었습니다. 이에 억울했는지 사라 자프체는 방송에까지 나와 해명하기에 이르는데요. Ystävä koki sen ilmeen niin kuin hassuna ja halusi ottaa siitä kuvan. Mennään vähän tähän niin kuvanottohetkeen ja siihen taustoihin. Niin mitä siinä tapahtui? Me oltiin ystävän kanssa syömässä sunnuntai-iltana ravintolassa. Ja mulla oli kova päänsärky silloin. Ja silloin kun mulla on kova päänsärky, niin mulla niinku on painetta myös mun silmissä. Ja mä nojasin siihen ruokapöytään venyttäen mun kulmakarvoista ylöspäin. Ja tää niinku helpotti sitä painetta, mikä mulla oli. Ja sitten mun ystävä koki sen ilmeen niin kuin hassuna ja halusi ottaa siitä kuvan. Ja siinä vaiheessa mä mietin mun päässä, että okei, että en mä halua, että mun frendi ottaa kuvaa, kun mä niin kuin röhnätän pöytää vasten. Ja ainut mitä mä tein oli, mä suoristin mun selän ja hymyilin kuvaan. Mitä sä sanot ihmisille, jotka ei usko tuota selitystä pääsäröstä? No, en osaa sanoa oikein mitään, että et se on se mun totuus ja sen mä kerron ihan rehellisesti, että jos se on sun valinta, uskotko vai etkö, et en voi muuta sanoa. 이런 와사바리 마려운 해명에 납득이 가지는 않겠죠. 아무도 납득하지 못한 이 거짓 해명에 그녀의 틱톡 게시물은 온갖 조롱으로 넘쳐나고 있습니다. 한국인을 비롯해 모든 동양인들에게 융단 폭격을 맞는 사라 자프체인지 골프체인지 풀스윙으로 갈기고 싶은 이 사람은 결국 사과 엔딩을 맞이하게 됐습니다. 사실 여기서 끝이 났으면 됐었죠. 하지만 정신을 못 차린 일부 핀란드인들은 그리고 심지어 국회의원들은 사라 자프체의 왕관 박탈을 항의하는 의미로 서로 눈찍기 챌린지를 하며 연대하고 있었습니다. 그 전까지는 사라 자프체 개인의 사상이 잘못됐다고 판단했지만 핀란드에서 제2야당인 피닌당 의원들이 저런 만행을 저지른다는 것에서 핀란드의 상당수가 인종차별적인 민족이라는 인식을 지울 수 없게 되었습니다. 아무리 일부의 핀란드인들이 그러겠다 믿고 싶어도 40여 개의 의석수를 차지한 대형 정당에서 이런 일이 벌어졌으니 국민들 수준을 의심할 수밖에 없는 것이죠. 그 와중에 왁구가 박살이 난 이 사람은 아구지에 벌어진 채로 달려있는 핀란드산 자일리톨 2개를 완타치로 쪼개주고 싶게 생겼는데요. 근데 이게 어이없는 게 몽골인의 피가 섞여 있다 하여 핑골리안으로 불리기도 하는 이 사람들이 그랬다는 게 어이없긴 합니다. 일본에서는 이 행위에 대해 성명을 내어 4,000명의 동의를 얻었기도 하며 다른 국가에서는 일침을 가하는 영상을 올리기도 합니다. Viens, regarde-moi. Regarde mes yeux. Est-ce que ça ressemble à ça? Ou à ça? Kyllä demonstroi elettä ja Plus souvent que vous avez imaginé, tous les articles qui ont expérience de voir ce geste dans la société occidentale, soit dans le métro, dans l'école. Pour mon cas, c'était dans une réunion professionnelle avec mon client. J'aime mes yeux. Et ils sont beaux. 그리고 반면 일부 같은 핀란드인도 잘못을 지적하기도 합니다. Aika moni on varmaan nähnyt tämän kyseisen kuvan. Viime viikkoina 22-vuotias Sara, joka voitti Miss Suomi 2025, on noussut julkisuuteen odottamattomalla tavalla. Backstory tälle kuvalle on se, että Sara oli syömässä ystävänsä kanssa ravintolassa ja ystävä oli ottanut hänestä kuvan. Kuvassa Sara venyttää silmiään ja kuvatekstinä on kiinalaisen kanssa syömässä. Kuva herätti välittömästi keskustelua somessa ja monet tulkitsivat kuvan rasistiseksi. Monet, jotka on tehnyt videoita tästä aiheesta, on saanut kommentteja, että mitä pahaa siinä on, jos vetää silmät viiruun. Silmien vetäminen viiruun on rasistinen ele, koska sitä on käytetty naurunalaisena eleenä aasialaisia kohtaan vuosikausia. Se ei ole mikään harmiton vitsi, vaan se on osa kiusaamista ja stereotypioita. Alkuun Sara reagoi tähän alkavaan kohuun videolla, joka on kuvattu lentokoneessa kuvatekstillä "Jengi heittaa, meanwhile mä Finnairin business-luokas".
Tässä hän tavallaan viittaa siihen, että rasismiin kohdistuva kritiikki on vain heittaamista. Tämä on tosi vähättelevää ja Sara ei tässä kohtaa todellakaan tajuu tilanteen vakavuutta. Tällaisista videoista myös välittyy tosi ylimielinen kuva, joka ei vastaa missin arvoja. Pienten jälkeen Sara antaa haastattelun Iltalehdelle. Ja mä luen teille nyt, mitä hän sanoo. 이후 사라의 해명을 듣고 팩폭을 날리기 시작합니다. Selvitys vaikuttaa monille tosi epäuskottavalta. Herää myös kysymys, että jos hänen ystävä kirjoitti kyseisen viestin kuvaan, että Sara itse liikkuu ympäristössä, jossa rasistinen huumori on hyväksyttyä. Omien sanojensa mukaan hän ei hyväksy minkäänlaista rasismia, niin ehkä tällöin ei tulisi hengata rasististen ihmisten kanssa. Seuraavaksi Sara julkaisi tämän. Jotkut työroolit oikeasti vaatii tietynlaista käytöstä. Se ei tarkoita sitä, että persoona tulisi kuitenkaan piilottaa, mutta sen toteutuminen pitäisi olla tiettyjen raamien sisällä. Misseys on yksi tällaisia vahvimpia positioita. Miss Suomen nettisivulta voi käydä lukea heidän arvoja ja miettiä, sopiiko kyseinen henkilö niihin. Valitettavasti se, mitä ehkä kaikki suomalaiset on jopa pelännyt, on se, että tämä menee kansainväliseksi, ja niin se nyt meni. Nimittäin kiinalaisessa sosiaalisessa mediassa Xia Hongshuussa on levinnyt tämä juttu. Sovellusta käytetään eniten Manner-Kiinassa ja siellä on yli 300 miljoonaa aktiivista. Sieltä löytyy tämmöinen kommentti, missä lukee, miten pikkuinen maa kuin Suomi kehtaa tehdä pilaa Kiinasta. Ja tämä vaan todistaa sen, että kyllä, Miss Suomi nähdään koko Suomena ja hän edustaa koko Suomea. Miss Suomena tulisi edustaa organisaatiota, maata ja niiden arvoja, eikä vaan itseään yksilönä. 이 여성이 중국의 인구를 언급하면서 큰일이 났음을 지적하기도 했는데요. 아시아의 인구가 압도적으로 많고 핀란드는 한국에게서 K9을 사가는 등 산업문화 방산 등 상당히 중요한 파트너를 건등에 분명합니다. 결국 치소스 불길을 총리가 어떻게든 끄려고 한국과 중국, 일본을 향해 공식 사과했습니다. 핀란드의 총리인 오르포 총리는 각국 주재 대사관을 통해 성명을 냈고 한국 대사관 SNS에는 한국어로 된 사과문을 올렸습니다. 내용은 이렇습니다. 최근 일부 국회의원의 SNS 게시글로 인해 불쾌감을 드린 점에 대해 진심으로 사과드립니다. 해당 게시글은 평등과 포용이라는 핀란드의 가치에 어긋납니다. 핀란드 사회에서 인종차별과 모든 형태의 차별은 결코 용납될 수 없습니다. 핀란드 정부는 국내외 모든 분들께 분명히 말씀드립니다. 정부는 인종차별 문제의 심각성을 매우 중대하게 인식하고 있으며 이를 근절하기 위해 모든 노력을 기울이고 있습니다. 핀란드는 언제나 더 나은 사회를 지향합니다. 정치인은 이를 실현하는 데 모범을 보여야 할 책무가 있습니다. 정부의 각 국회교섭단체 대표들은 일부 의원의 행위에 대해 논의했습니다. 교섭단체 대표들은 모욕적이고 부적절한 행동을 공동으로 강력히 규탄합니다. 라며 안간힘을 쓰는 사과를 전했습니다. 사실 해당 당사자들의 육신을 육실할해서 개밥으로 던져줘도 시원찮지만 총리가 사과하는 것은 이례적으로 보입니다. 이것으로 불길이 잠재워질지는 앞으로 지켜봐야 하는 것이고 한국에게 밉보여서 좋을 건 없음을 보여줬습니다. 그냥 서로 사이좋게 지내면 얼마나 좋을까요? 영상이 재밌으셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 가짜뉴스를 이용한 국뽕은 좋지 않지만 진실을 바탕한 국뽕은 애국입니다.